No niin, terve. Mä löysin tätä Wolfsonskin tehtaasta uuden kaverin. Haluaisitko sä esitellä itsesi? Joo, eli mun nimi on ja Suomessa melkein koko ikäni asuneena. Jotenkin päädyin sitten Venäjän kautta tänne. Eli olet siis Venäjän asevoimissa. Kyllä, kyllä. Missä yksikössä? 128 prikaatti osastostorma V. No niin. Ja minä vuonna olit syntynyt? 85. Okay. Ja miten Venäjän armeija on kohdannut teitä? Niin kauniita sanoja. Mä en edes oikeasti voi sanoa. Meidät vittu heitettiin kun mäkät rätit tänne ja jätettiin kuivumaan omineen. Ja kaikki haavoittuneet makaa ja kuolee ympäriinsä. Ja mullakin on 2 vammaa, 2 haavoittuneisuutta. Vuotihaava ja sitten vielä sirpalehaava ja toinen silmä tällä hetkellä ei näe mitään. Ei ketään kiinnosta vittuakaan. Me ollaan syöty enemmän varmaan hiekkaa täällä mitään tavallista ruokaa. Aika heikosti. Joo. Mites nuo rotaatioajat? Milloin viimeksi olet päässyt lepäämään? Ei ole mitään rotaatioa. Siitä päivästä kun tänne saavuttiin sen, itse saavuin 17. tai 19. kesäkuuta ja ei ole ollut lepopäivää yhtään. Eli rintamalla ollaan niin kauan kuollut. Aika pitkälti näin. No, se on ikävä. Mites nyt? Onko ollut kohtelu parempaa? Kohtelu on ollut helvetin kauan hyvä. No, melkein voisi sanoa, että tippalinssi tulee tämän 3-4 kuukauden jälkeen, kun saa edes pari lusikallista ruokaa ja vettä. Me odotettiin nyt melkein viikkoa. Me ei saanut satana lähetettyä meidän vettä. Nyt sai heti vettä niin paljon juodekseen, että sai kustua ensimmäisen kerran kunnolla. 2 kuukautta oli ruoan kanssa semmoista, että mä joskus oman puhelimen videoita teinkin, että joskus jos vielä ne videot pääsee näyttämään ihmisille. Ketkä mut tietää, mä oon laihtunut nyt varmaan 30-40 kiloa. Oho. Mä painoin yli 90, kun mä tulin tänne. Et mä oon ihan luuta ja nahkaa, mä en ole ikinä voinut laihata. No niin, eli kaikille, jotka haluaa laihduttaa, niin liittykää Venäjän asevoimiin. Kyllä, paketti makaronia ja paketti siis naurasäilykettä. Ei edes joka päivä, ja silloin kun sitä oli, niin se jaetaan sitten 7 tai 9 henkeä, niin ei siinä paljon muuta kuin vettä sitten juoda. Mites, onko sulla jotain viestiä läheisille, omaisille, jotka vielä Suomessa? Siis totta kai, äiti rakastan ja ikävä, etten päässyt onnittelemaan 3. syyskuuta 60-vuotis syntymäpäivänä ja vaimo rakas Jarna, erittäin ikävä sua. Toivottavasti täältä nyt kaikki asiat järjestyy hyvin ja erittäin pian sitten jotenkin tapaamisia ja muita tai jotenkin ainakin yhteydenpitoa. Ja kaikille muille läheisille ja kaikille veljille ja kaikki anteeksi sitten, jos jotakin jätisi jäi sanomatta ja mulla aivot on niin nuutuneet, että ei edes muista kaikkia läheisiä, mutta kaikki läheiset tietää, ketkä on läheisiä. Niille kaikille terveisiä ja ikävä kova ja rakastan kovasti. No niin, no todennäköisyydet sille, että sä pääset vielä kotiin Suomeen, niin kasvoi nyt huimasti antautumisesi myötä, joten Kyllä. me omalta osaltani hoidan kaikki parhaani mukaan, että pääset Suomeen omaisten luokse ja toivottavasti omalta osaltasi hoidat asiat myös sillä tavalla hyvin, ettei tule jatkossa mitään ongelmia. Olen erittäin kiitollinen sinulle ja tämä oli vielä erittäin hieno juttu, että nimenomaan tämä, että suomen kielen kanssa pystyy olemaan yhteys, että joku ei ymmärrä mua. Kaikki tietää, mutta mä oon 2017 Venäjälle saapunut. Mä osasin just sanoa oman nimeni. Mä oon niin venäjän kielen oppinut pikkuhiljaa. Että mulla ei minkäännäköistä kommunikointia. Tää oli erittäin hieno yllätys, että joku suomenkielinen. Joo. No niin, se on hyvä kuulla. Ei mitään.